ESL Shipping -varustamo on Aspo-konsernin pääomavaltaisin ja kannattavin liiketoiminta. Konsernille se tuottaa vahvinta kassavirtaa. Itämeren johtavana kuivarahtia kuljettavana varustamona kilpailukykymme perustuu jäävahvisteisiin aluksiin, pitkäaikaisiin asiakassopimuksiin ja kuljetussopimuksiin sekä osaavaan henkilökuntaan. Erityisesti suurten alusten lastaaminen ja keventäminen meriolosuhteissa vaatii erityisosaamista. Vuosi 2017 oli kasvun aikaa. Myös kannattavuutemme parani. Kasvua tuki muun muassa uusi liiketoiminta pienemmässä alusluokassa, jossa merkittävin asiakasryhmä on uusiutuvaa bioenergiaa käyttävät yritykset. Vuosi 2018 on historiallinen ESL Shippingille. Toiminnan aloittaa kaksi luokassaan maailman ympäristöystävällisintä kuivarahtialusta. Nesteytettyä maakaasua polttoaineena käyttävät alukset aloittavat liikennöinnin ensimmäisellä vuosipuoliskolla, ja ne tulevat kasvattamaan kuljetuskapasiteettiamme merkittävästi. Uudet alukset tukevat tavoitettamme kasvattaa liikevaihtoa ja saavuttaa kannattavuustavoitteemme vuonna 2020. Näillä toimenpiteillä pysymme jatkossakin kannattavalla kasvun tiellä.